OMG VTF BBQ, it is part 20. It is part 20, it is dark. Yes. Eli, kuten näette, eli ette näe, täällä on pimeää. Mutta me ei tarvita flashia. Niin. Flashi on nössöille, kuten Rasvikselle. Ja sieltä tulee... Hei, me saadaan napata tämä. Niin saadaan. Saatana soiko, yes. Ja nyt meillä... Onneksi se ei räjää. Noin. Mäkki varmaan tappaa sen. No, sleep powderia ja takleja ja näin. Aluksi takleja ja sitten juna. No, laita se nukkumaan vaikka aluksi, niin, no niin. Vaihdetaan joku toinen. Ei kun nyt taklella vaan mennään. Siinä menee ikuisuus. No, mä haluan kattoa nyt. Älä yhtään nyt pissaile siinä, kato. No okei, siinä menee ikuisuus. Mikä me laitetaan siihen kaveriksi sitten? Joku muu. No, Chrissä ei voi laittaa Timoteen. Silloin se Sonic Boom. Niin. Katsotaan minkälaista vahinkoa tekee Sonic Boom. Koska se tekee aina 20. Niin. Jos ette tiedä Pokemonien maailmasta. Nyt kumminkin se kuolee Boom. Siihen lololololol. Siksi Sonic Boom ja Dragon Rage on erittäin vaarallisia nusukeissa, koska ne tekee aina sen 20 ja Dragon Rage tekee aina 40. Jos on... Critical hit! Jos on suht matala levelissä. Heitetään noin. Tämä mäkki takaisin. Taklataan sitä tyyliin, mitä? Sitten sinä anna minun selittää ihmiselle. No anna se, selitä. Minä... En selitä. No. Sä voit itse googlettaa, jos haluat tietää. Niin, no Dragon Rage ja sitten Boomi tekevät fiksatun määrän damagea, niin ovat vaarallisia. Tää sinä varmaan olit sanomassa. Heille onko vielä kerran? En puhu sulle niin. No, just puhuit kyllä. Joo. No, ihan sama. Minä pyydästän tämän. Autat sinä minua, eli et. Ja tässä pitäisikö meidän tämäkin ottaa heti melkein tiimin matkaan? Ei. Eikö? No enkä opi mitään. Eikö? Me pitää opettaa kaikki hyvät iskut. No niin, kun me tarvitaan... Se on kivi. No joo, löydetään pelloilta ja vuorilta, rehytään murikoksi, koska jotakin paskaa ja... Tämän nimeksi tulee... Mikä? Aku. Kiva asia. Asio. Voi saa. Joo, koulukaverimme varmasti katsovat taas kierroon. Asio meni peeseeni. Ei! Voi vittu. Joo, mutta kato, kun olisi ihan kiva saada sitä kiveä tänne meidän tiimiin, kun meillä on niin helvetisti tämmöstä kaikkea. Mutta niin, toisaalta meillä on ihan kiva tiimi tällä hetkellä. Antaako mäkin olla ekana vaan? Joo. Onko tulla oikealla mitään? Ei. Okay. Tai siellä saattaa olla joku piilotettu tavara. Oh my gosh, täällä on joku. Mä en itse ole koskaan hakenut sitä. Tai no on mä varmaan joskus. En muista. Pokemonikko haluaa taistella. Hän lähettää... Tuon, niin. Sekaannutossa. Mehän sekaannutamme. Sillä on huono special defense. No. Tai no suht huono. Ja sen bondklubi ei ees osu meihin. Koska se on maatyypisku ja me olemme lentäviä. Ahaa. We can fly. I believe I can fly. Butterfly. Voi vapaalle ei voi opettaa flyta, koska se on perhonen. Laita tuo. No, se meni. Turner. Törppinen ääni. Mikä me laitetaan? Timote. Silloin kyllä konfuusio, niin se tekee ikävästi vahinko. No. Sinkki. Tappokoneemme. Tämä meidän pitäisi saattaa meidän Timoteita vähän boostailtua. Mua vaan pelottaa noiden slowpokejen konfuusionit. Pääpeppu. Januo. Nau. Nom nom nom. Noita kyllä tulee pari kipaletta sitten. Täällä. Täällä luolassa. No, antaako meillä olla tuo mäkki Eesava? Vois vaikka olla. No, eteenpäin. Sano mummot lumessa. Hetkinen, eikö niin, tuli mieleen, että jos olisi tänne rasvista feikannut, että olisi tänne repeileitä, mutta meillä ei vähän olla yhtä, ei oo. Joo, ihan varmaan. Kyllä meillä mun mielestä jotain repeileitä on, mutta pistettiinko ne PC-llä? No, minusta PC-llä, jos on ollut. Aha, mä osasin suunnista. Tässä ei taida olla mitään, että ne taas suoraan. Sano Butterfree.
ihan musta tuntuu, että tulee taas joku Slowpoke Traineri siinä seuraavalle. Odota. Traineri, siinä on Traineri. Nyt sanoin, että olisi vaihdettu sitä järjestystä. Oisit sanonut nopeammin. Mä sanoin, mutta sä et kuunnellut. Mutta kun sä oot sanonut sitä järjestyksestä, kun sä sanoit, että siinä on Traineri ja minä vaan sitten puhuin sille. Haruisi. Kato, kun ei mulla kato, kun ei ajatus nopeasti sinne pääkoppaan. Sun se pitäisi tietää. Huomaan. Ai! No, water kun OMG, se on kuplaa. Se on vesityyppiä. Ai niin, mä itsekin tajusin tuossa kesken tuon. Au. Takla, ei kun bitee. Niin, niin, meillä on rouskis. No. Keset on bubblevyyn parempaa damagea tyyliin. Sen special defense on huonompi kuin... Syöstäis kumppaa. No, mitä paskaa. Hehe, slowpoke speed fail, hehe, lol. Sable no more. No, minä me sitten kyllä syyä sinut nyt hengiltä, sori vaan. Hidas mölli. Hidas tökkäys. Ja nyt sinne meni pokemaanikko. Pois siitä edestä pois. No, mikäs me laittaa? Sinkki, Krisse, Timotee, ihku. Vaikka sinkki. Tai no enpä tiiä. Sinkki menee. Ihan sama. Run, run away! Tuolla oli ei mitään. Ei ainakaan näkyvissä ole mitään. En tule tänne usein, mutta minä taistelen kanssasi. Oli taas järkevä lause. Hei, katso, sieltä tulee. Oddismaisteri tuli sieltä. Mä veikkaan, että siinä, tai silloin kun tämä jakso menee internettiin, niin meillä on varmaan jo taustakuva valmiina, että minkä kaikki katsomaan meidän channelin hienoa, tai no vähemmän hienoa taustakuvaa, jossa on todennäköisesti Oddismaisteri ja Flareon. Focus Nerg, otetaanko me tämmönen? No ei. Joo. Ja todennäköisesti, no... Yes, niin. Niin, siellä kun kanavalle on linkat... Oho, täältä tulee edes. Laita... Mäkki tai ihku pissis. Mäkki. Mutta niin, nyt mulla ajatuks karkkaa. Niin! Mutta mä musti meni laittamaan ne meidän, tota noin... Tumblerisysteemit sinne, niin varmaan sieltä meikäläisenkin Tumblerista saattaa löytää Oddismaisterista kuvia tähän mennessä, kun tämä jakso ulkona, niin... Jos jotakuta kiinnostaa katsoa minun kaunista taidetta, niin menkää sinne. Meidät on myrkytetty. Meillä on taas PlayStation Network. Voi saatana. Ei sitä oo mäkille sitä PlayStation Networkia. Eikku. Antidoottia. Ai siis... Ei pitäis tulla mäkille pöpöjä, mutta se on aina että se. Sinkki on paralaisissa. Onko? On. Mä voin homo. Tuomasta. No meillä on yksi paralaisiili just soppelisti. Ruiskulle vois antaa kotiani. Niinkö meinaa? No, juotetaan. Hei, olen siinä on superrepel siinä. Ei ollu. Sitä voitais antaa kyllä superpotiani kyllä ruiskulle ihan vaan. No siitä jäi nyt 20 käyttämättä, ai. Ei jäänyt 20, ei vajaa 20. Tillilli. Tiedätkö kostuumipelaajista? No, satun... Puhuu cosplaysta. No niinhän se puhuu, ja satun kyllä tietämään totta puhuen. Ja no niin, kyllä varmaan sitä kumpikin tietää yllättäen. Minä olen cosplayannut kahta Pokemonia. Niin, minä en jos yhtään. Jos ketään kiinnostaa, ja ketään ei varmaan kiinnosta. En tiedä. Jos täällä Pokemon innokkaita on, niin heitä saattaa ehkä jopa kiinnostaa. En kyllä vaihtaa. No, ois voinut ihan hyvin vaihtaa. No, ois, mutta kun sä sanoit sen taas silleen niin viime hetkellä. No, kato, huikamaalaa. Se murahti meille. Mutta kun tuhlaat meidän hyperhampaita. No. Ei sillä kovin montaa hammasta ole jäljellä, no, kaikki hampaat tippuu sulle. Kato, on saatana 9 hammasta, sillä elää vielä viikko. Tällä vauhilla ne loppuu. No niin, ne kyllä loppuu Singin tällä vauhilla. Singin voi vaihtaa pois eestä vaihteeksi. No aiheutaan. Vaikka ruiksu. Ruiksu sinne ruiksuttelemaan. Musta tuntuu, että sieltä tulee taas hikeriä. Hiki pinkoo. Joo, nuo leikataan pois. Nyt kun olisi niitä repsoleja, niin olisi ihan bueno. Repsolol. Joo, repsolol kyllä. Mihin mennä?
ylös tai sivulle, molemmista pääsee samaan paikkaan. Molemmilla puolilla on trainerit. No, pitäisikö niistä toinen käy siltä emiaksesta varmaan välttämättä? No, vai? For the sake of grinding. No joo, okei. Ei oo pakko, mä ite en ikinä jää niitä ylimäärät kouluttajia. No ei sitten jää, kyllä mä en jaksa tätä paskaa. Low kick. Iskuvion alle. Ai. Mutta joo, no se jos sitä kuplasreitti. En jaksa keksiä mitään erikoista. Se kuoli sinne, sieltä tulee seuraavaksi Oniksi. No se meidän ei kyllä vaihda, koska se kippaa tuohon kuplasteeseen varmaan aika iloisesti. Sinne män! Sä niin joo, niin tämä sinun ihailemasi koiraolento. Se on vähän niinku koiran ja ketun sekoitus enemmänkin. Niin. Se on semmonen olio. Täälläkin on niinku kaksi puolta, mistä voi mennä. Molemmilla puolilla on koulutus. Etupuoli ja takapuoli, hih. That tunnel goes a long way, kid. That is right. Me voidaan varmaan tässä vähän pidemmälle nauhoittaa. Tulee aika paljon leikattua pois. Jep. Kuole. Katsotaan ruiskulla vaan nämäkin tästä matalaksi, vai? Katsotaan, no niin, katsotaan mitä sieltä tulee. Jos tulee jotakin hienoa, niin voisi ehkä vaihtaa. Macho, vaihdanko? Ei. Ei varmaan. Ei. Kuppasreettä. Niin. Kuolkoon tuo baitti. Kyllä se varmaan kuolee. Kuole. Nom. Maistuu nomille. Lihaksia, nam nam. Kyllä. Mitä? Tuli mieleen kivikovat lihaksista siitä pikki. Voi saakeli. Voi saakeli. Joo, ja tätä asiaa ei avata yhtään pitemmälle. Tämä on hyvä jättää oman onnensa nojaan. Kukaan ei kuullut mitään. Tai no jos kuulivat, niin eivät onneksi ainakaan tiedä yhtään, mitä tämä tarkoittaa. Tämä ehkä jotakin. Joo, en jatka pitemmälle. Saatana. Joo, sinne kuoli hikimies. Ja teetään tämä taas. Ei, se oli Homer Simpsoni. Joo. Nyt mennään tänne. Ja tuolla on tikkaat sinne, mitä ennään. Sillä on gravelari. Mennäänkö me tuonne tikkaisi varmaan? Mm-hmm. Joo. Sinne tikkaisiin. Tikkahiisiin. Tikkahiisiin. Joo, tikkahiisiin mennään. Ja sinä kuolet. On tää kyllä ihan arsta tää mistä. Ihan arseuksesta. Joo. Raveller! Niin on kaikki tässä Pokemon maailmassa. Tuo näyttää pelottavalta tuo sprite. Se näyttää niinku, I'm gonna get you! Imma rape your face. Nyt vois ottaa Rissen. Minä annan. No kiitoksia. No oikeesti, mitä tolla on tarkoitettu? I give. Siis se on niinku siis antautuminen. Niin, mutta pelkkä I give. No niin. Se mitähän I give up? Ei, kun siis kyllä tuokin kelepaa pelkästään. Niin se I give. No, alas. Hyvä, no ei katso. Tänne. Kyllä. Joo. Oh no! Joo, hikimiehet jättää jotakin jälkiä. Jättää jarrujälkiä maa. Risses. Ja wine whip. Sitä kokeilla fäppiä muuten. Fäppiä? Kokeilen. Noo! Fucking hell. Risse joutui nyt Idols-tuomariksi. Oli niin huono laulu, että piti nukahtaa. Sahataan puuta. Ja, no jee, kylläpä se käyttää hyödyllisesti nämä settinsä. Kato nyt, siinäkin joo, meni joo, niin vuoro heräämiseen. Poison Provider meni disableen huikaa omaa ja kamaal. Joo, en osaa puhua. Vaan sepä ei ole uutta. Pitki, no antaa mennä. Maisteri ei osaa puhua ja navigaattori ei osaa ilmansuuntia. Ilmansuuntia. Joo, vasen ja oikea on ilmansuunnat. No tavallaan. Joo. Mitä suuntia ne sitten on? Ilmassahan meidän kädet kuitenkin tässä on. No joo, mutta jos ne olisi ihan vaan niinku tämmösiä yleissuuntia. No en minä kyllä vittu okay, tiedä. Okei, ne on yleissuuntia joo. Sitten. Joo.
kylläpäs oli järkevä. Yritti nyt on virlivintiä käyttää. Älyllinen keskustelu käytiin tässä juuri. Joo, käytiin. No vaihdetaanko me joku? No vaihon vaan. No Timotee. No vaikka. Te ei oo saanut nyt actionia. Ei ookka. Keltaiset Pokemonit vastakkain. Kachang! Timotee! Vaihdetaanko tämä olla punainen? Timotee! Timotee! Tätä Thunderbolttia vaan. Joo. Tästä ai! Muutetaan. Ai! It is white. Ai ai ai! Shaisse maisse. Syö sitä Thunderbolttia. Se ei edes kuollu. Mm. Mua kyllä pelottaa, jos krittaa niin muakin vähän, muakin kyllä vähän pelottaa. Heitänkö ihku sinne joo. Vaikka sekaan. Ihku! Ihku! Ja, no, voi saatana. Niinpä tietenkin, joo. Eikö se kato prediktas meidän vaihon? Mm. That's what they always do. Ja sinä kolet. Sillä on dossia otsassa. Kyllä. Lose the money. Nyt se kuoli ja meni kaikki rahat hukkaan. Mm. Oh, tein parhaani. Saimme jotakin. Kuka meillä on ees? Tyllyli. Krisse. Meillä on Krisse ees. Kai. This should be fine. Hiker wants to fight. Tästä kyllä saattaa tulla vähän ylipitkä tästä episodista kyllä. Mäkin mietin just, että jos tämän jälkeen vaikka pätkäsisi. Joo, vois olla ihan. Sitten aloittaisi uuden osan. Joo, näin teemme. Geodude. Geokätkö. That's geocatch. Englanniksi. Se on geonappaus. Gravelar. Let's kill it. Yes. We shall whip you to death. Mutta mä en kyllä tajua, että miten niinku tommonen mito ruoska isku tehoaa kiveen. Mhm. Sitä mäkin oon miettinyt. Jee, yeah, Krissa Sälveri. Hienoa. Olin taas kysymys, joo, milloin tää kehittyy, mutta niin, eihän se kehity. Joo, tähän loppuu tämä osa, se on moro. Moi.